Tätä Marella Explorer 2 risteilyalusta voi hyvin kuvailla sanoilla aikuisille luksusta merellä. Tämä on siis aikuisille suunnattu risteilyalus, joka yhdistää suomalaisille tutun all-inclusive lomailun tyylikkääseen ja rentoon ympäristöön. Tämä vain yli 18-vuotiaille suunnattu laiva tarjoaa täydellisen pakopaikan arjesta. Oli kyseessä pariskuntien yhteinen hemmotteluloma, ystäväporukan irtiotto tai yksin matkustavan mahdollisuus rentoutua. Ja kyseessä on all inclusive ilman piilokuluja, eli hintaan sisältyy kaikki olennaiset. Herkulliset ateriat monissa ravintoloissa. Rajattomat juomat, mukaan lukien laadukkaat viinit ja oluet. Monipuolinen viihde, kuten live-esitykset, teemabileet ja kabareet. Koska laiva on suunnattu vain aikuisille, tunnelma on mukavan rento ja kiireetön. Voit viettää päivän Serenity Poolilla, hemmotella itseäsi laivan spa-osastolla tai nauttia auringonlaskusta tyylikkäässä The Squad at Anchor pubissa. Tekemistä on aamusta iltaan, eli varmasti ei tule tylsää. Tarjolla on aiemmin mainittujen lisäksi muun muassa tanssitunteja, zumbaa, joogaa, visailuja ja kasino. Itse nautin erityisesti laadukkaista esityksistä 1000-paikkaisessa auditoriossa sekä päivittäisestä kuntosalitreenistä.